Nyt Sami näyttää, miten voimapalloa käytetään. Ensin käytetään mukana olevaa narua ja pistetään pallo pyörimään. Eli nauhat siinä roottorin reikään ja sitten nauha kierretään roottorin ympäri. Noin. Sitten nopea kiskaisu. Ja sitten lähdetään pyörittämään rannetta ensin hitaasti ja yhä vaan nopeammalla tahdilla. Ja noin se alkaa jo huristaa. Mitä nopeampaa roottori pyörii, sitä kovempi voima pallossa on. Ja tuo voima ottaa käsilihaksiin ja ranteenlihaksiin. Kättä voi vaihtaakin. Kun taito kasvaa, niin pallon saa pyörimään ilman naruakin. Tällä tavalla tehdään niin kauan kuin jaksetaan. Pari minuuttia riittää hyvin. Se tuntuu lihaksissa tosi kovasti. Ja nyt katsotaan, kuinka nopeasti pallon saa pyörimään. No niin. Nyt Sami jo punottaa ja nyt katsotaan mihin päästiin. Pallossa on digitaalimittari, joka näyttää useitakin eri arvoja pallosta, muun muassa maksiminopeuden. Tuo ei ole maksiminopeus, vaan ja sieltä löytyy maksiminopeus. Hyvä, Sami.